Tervetuloa katsojat toiminnan tammikuuhun ja tänään puhutaan tietysti Chuck Norrisesta, eli Sacre Bleu, Chuck Norris! Kesällähän puhuttiin Missing in Actionit halki tossa. Jos et ole kattonut jaksoa, niin kannattaa se tsiikata. Mutta tänään tosiaan puhutaan käsitellään toista franchise-tuotetta nimeltä Delta Force 1 ja 2. Kyllä. Nämähän on saanut siis, näitä on 4 osaa. Eli Delta Force 1, 2, 3 ja mikä se viimeinen oli? Se oli joku 2000 vuonna oli tehty samaan maailmaan sijoittuva joku, mä en muista, se oli kans joku eliittijoukko tai joku vastaava. Joo. Mutta siis tänään me puhumme vaan siis näistä Chuck Norrisin Delta Force-elokuvista, eli ne on ainoat oikeat Delta Forcet sitten meille. Eli tosiaan 86 vuonna tuli sitten tämä Menahem Golanin ohjaama Delta Force 1, eli pääosassa myös on Chuck Norrisin kanssa tässä Lee Marvin kaikista maailman ihmisistä, ja oli Lee Marvinin viimeinen roolisuoritus kyllä. Vuotta myöhemmin hän kuoli sitten syöpää. Joo, ja siis tämähän on sikäli poikkeava filmi Chuck Norrisin filmiuralla, että niin kun, tässä on toinen tämmönen vähän niin kuin saman genren tähti, eli niin kuin voihan sanoa, että Lee Marvin oli edellisen sukupolven toimintatähti, ja sitten Chuck Norris on vähän uuden niin kuin sukupolven toimintatähti, ja tässähän harkittiin Bronsonia tähän. Joo, ja se oli itse asiassa niinkin pitkälle, että kaikki promokuvat oli tehty Bronsonin kanssa. Joo, eli toinen kanonin lippulaiva. Joo, eli jossain toisessa ulottuvuudessa meillä on niin kuin Chuck Norris-elokuva, Chuck Norris ja Charles Bronson elokuva sitten, mutta me elämme nyt kuitenkin tätä meidän omaa ulottuvuuttamme ja meillä on semmoinen elokuva, missä on Lee Marvin ja Chuck Norris ja tosiaan Delta Force ja 86 ja meillä on myös Abdul Rafai, eli jota näyttelee Robert Forster, eli se on tämmönen muslimiterroristi, joka porukkaansa kanssa ottaa, siis niinku kaappaa lentokoneen Amerikasta tonne Israeliin. Ja haluaa Beiruuttiin matkaa. Kyllä. Eli Beiruuttiin mennään ja siellä tehdään vähän vaihtokauppaa juutalaisten panttivankien kanssa, että saadaan omat terroristit saadaan sitten vapaaksi samalla. Ja sitten nehän poistuu lentokoneesta ja on siellä, niinku tiiäksä, imeytyy sinne Beirutin sydämeen, mutta onneksi meillä on Delta Force kommandoryhmä, joka sitten presidentin käskystä on mennyt tänne Beirutin sisään ja hoitaa homman kotiin niin sanotusti. Periaatteessa siis tähän monimutkaisempi tämän leffan juoni ei oo. Periaatteessa tähän on semmoinen eliittisotilas-elokuva. Kyllä, siis että Chuck Norris on yksi niistä hahmoista, että tämä ei keskity oikeastaan niinku Chuck Norriksen ainoastaan sen verran, että hänen se alkaa semmoisella operaatiolla, mikä kusee. Siinä kuolee niitä omia sotilaita, niin hän on vähän niin kuin eläkkeellä. Ja sitten uutisissa näytetään se kaappaus ja totta kai ateria jää kesken ja lähdetään saman tien. Chuckille riittää se yksi uutinen. Se on samana tässä Missing in Actionissa. Loppuu surkuttelu siihen, saatana, kun uutisesta tulee telkkarista. Kyllä, joo. Mutta siis hyvin tämmönen epätyypillinen Chuck Norris-elokuva. Chuck ei ole tosiaan pääosissa. Tässä hyvin vähän niin kuin annetaan mitään persoonaa näille Delta Force-porukalle. Sen sijaan tämä elokuva keskittyy paljon enemmän tähän lentokonekaappareihin ja näihin kaapattuihin ihmisiin siellä. Että ei tule äkkiseltään ton aikana mieleen sillä, että ihan oikeasti noille kaappareille ja pahiksille annetaan sielu. Joo, siis, siis sanotaan tämän tyylisessä elokuvassa sillä, että missä on joku toimintatähti, niin että se ei keskity siihen, vaan siihen vähän kuvittele Die Hardia. Siis John McClane aina vaan hyppäisi jostain, tällä. Sitä ei kuvattaisi, mutta niitä saksalaisia kaappareita ja panttivankeja seurattaisi tosi intensiivisesti siinä. Semmoinen filmi tää on, ja enkä mä tiedä, siis mun mielestä, kyllä tää on mun mielestä aika hyvä. Siis mä tykkään siitä jotenkin hirveästi tästä vähän niinku amerikkalaista reaganismin, semmoisen can-do-asenne. Siis tässä on kaikki. Että tässä on kommandoryhmä, nää ei ole mitään tosiaan viherpiipertejä eikä mitään. Siis nämä on miehiä, jotka hoitaa homman kotiin. Niillä ei ole mitään keskinäisiä riitoja. Niillä on täsmälleen selvät sävelet, mitä ne aikoo tehdä ja kyllä he onnistuu siinä. Niin ja se homma, kun se on väkivaltaisesti hoidettu pois alta, niin totta kai silloin kaikki tarvitsevat
Budweiseria ja tässä kyllä vedetään se ihan armottomasti sillä, että onkohan Budweiser varmasti sponsorina mukana tässä. Joo, ja Mitsubishi. Joo, ei kun Suzuki. Niin Suzuki oli tässä. Joo, siis se on hulvaton kohtaus siellä lopussa tosiaan, kun tää on niinku tilanne ratkaistu ja sitten panttivankissa pääsee vapaaksi, niin siellä Budweiser for everybody, yeah. Mutta siis se kuvaa hyvin just tätä niinku elokuvan tämmöistä niinku tosi pro-Amerikka ja pro-Israel asennetta kyllä. Ja se on täysin kursailematon siinä. Tää ei yritä yhtään mitään, niinku, tiedätkö, että okei, meidän pitää vähän inhimillistää näitä toista. Ei, nämä on täsmälleen, kaikki nämä niinku Beirutissa asuvat ihmiset on pahoja ihmisiä, jotka pitää vaan ampua. Niinku. Joo, ja ne on niin stereotyyppisesti tehty, niinku, että vittu ihan jokainen on niin terroristin näköinen kuin vaan voi olla joka vähänkin. Myös mukaan lukien tietysti Robert Forster, joka on siis vähän pistetty vähän niin kuin blackfacea. Se näyttää niin kuin arabilta ja sehän opetteli puhua. 2 viikkoa. Niin, arabia. Opetti arabiaa puhua ja sitten se aksentina niin vetää tosi vahvalla aksentilla ja se vetää vitu hyvää läppää. Joo. Ja kun luin vielä tuosta läppää, että toi Robert Forsteri pitää tätä niinku yhtenä hänen lempielokuvistaan, että hänellä on ollut niinku vapaudet näytellä tässä ja kehitellä ja se näkyy. Joo, ja siis semmoinen aika kantava rooli tässä on kuitenkin, että niinku, en mä tiedä kuinka, yhtäkkiä kun mä mietin, niin en mä keksi kuin joku ehkä yhden käden sormella niinku laskettavia Robert Forster pääosa elokuvia. Varmasti niitä on enemmän, mutta niinku, tää on niinku ainakin semmoinen, mitä mulla tulee About Jackie Brownin jälkeen mieleen siitä sitten. Ja mä silloin muistan, kun mä näin Miki Lante totta. No joo, mutta siinäkin on siis monta kantavaa hahmoa, mutta tässä se tuntuu olevan, että se on niinku ainakin siellä vastapuolen kärkikaartia kyllä ehdottomasti, koska se varmaan saa näistä kaikista tyypeistä, 3 miehestä, ja se saa varmasti eniten ruutuaikaa tästä. Niin. Joo, ja ihan ansaitusti. Joo, ihan mieletön haamu. Siis mä muistan silloin joskus killinen, kun mä näin, niin mä ihan luulin, että tää on joku niinku, tiiäksä... Ihan oikein arabi. Että... Niin, ei oo, siis meni ihan täydestä kuin väärä raha kyllä tää. Että. Mutta sitten, elokuva actioni, niin ehkä enemmänkin tämmöistä ammuskelua ja sotatoimintaa tällä. Ja sitten siellä lopussa on vähän hakkaamista tällä, mutta tääkin vähän kertoo siitä, että tää ei välttämättä niinku suunniteltu Chuck Norris-elokuvaksi, vaan niinku kanonin toiminta-elokuva, mihin nyt sitten valikoituu sitten Chuck Norris pääosissa. Mutta ehkä sitten tämän jälkeen alkoi olemaan sitten selvää se, että niinku, kyllä toi Chuck alkaa olla niinku kanonin semmoinen rahalypsy lehmä, että niinku, häntä varten kannattaa räätälöidä elokuvia. Ja tämä on kyllä hauska silleen, että tässä ei ainakaan jää epäselväksi, että koska ne toimintakohtaukset alkaa, kun se Joo, tässä on ihan vitun maastavaa semmoinen tosi catchy tunnusmusiikki, se Alan Silvestrin tekemä musiikki. Ja siis tulee mieleen ihan niinku siis joku MacGyver, semmonen niinku TV-sankari, semmonen sankaritunnus oikein niinku, se alkaa. Mä voisin sitä Kolemia vaan niinku kuvitella, että hei, nyt on vittu hyvä biisi ja nyt ei säästellä. Te soitatte sitten. Joo, siis tosiaan se soi lähes koko ajan tässä filmissä ja tää niinku oikeesti tässä leffassa soi koko ajan joku musiikki. Joo, eikä muuten jännä, että mua ei edes häirinnyt. Ei niin, siis se on hyvin tehty ja se sopii tähän tunnelmaan. Se tunnelma mun mielestä tässä, tää on niinku yhden tehtävän leffa. Tässä ei niinku mitään juonta. Tää seuraa tätä porukkaa, ensin näitä kaappareita ja sitten se kuvakulma siirtyy periaatteessa näihin Delta Force-äijiin, kun ne saapuu paikalle. Ja ne sitten menee joka paikkaan ammuskeleen siellä Beirutissa. Siis tää on yksittäinen toimintakohtaus, mutta ei tää tunnu mun mielestä pitkältä, vaikka tää on melkein 130 minuuttia. Varmaan heittämällä Chuckin pitkin elokuva kyllä. Niinku. Joo. Että niin kuin siinä mielessä onnistunut teos ja mehän katteltiin se tästä 4K Ultra HD, mikä tuli Shout Factorysta. Siinä ei mitään ekstroja, mutta kuvalla. Kuva, voi saada. Oli kyllä. Helvetin hyvä. Oli, joo. Joo, ja siis tosiaan me ei saada mitään sponsoritukea eikä mitään. Siis se vaan näytti niinku... Siis se oli se eka kuva, kun se tuli. Mä olin, no nyt on. Että nyt on hyvä. Ja siinä ensin on se vähän niin kuin hämärässä kuvattu. Okei, tää on hyvä, mutta sitten kun se menee päivänvaloon, sitten kun näytetään Robert Forster siellä lentokentällä. Okei, nyt näyttää ihan vitu hyvältä. Huima parannus kyllä tähän niin kuin DVD, mikä muuten on helvetin harvinainen. 130 ja 140 mennyt huutonetissä tässä. Ja sitten lisäksi,
Tietysti VHS puhumattakaan, ja oliko mulla se, niin tässä oli Blu-ray, joo. Nämä on näitä vanhoja MGM, ihan pekkoja, näin, mutta niin kuin, suosittelen kyllä, että kannattava päivitys, jos tämä elokuva kiinnostaa. Sitten tuosta Delta Forcesta mä haluan erikseen mainita Erik Norrisin. Eli siis tämän Erik Norrisin, Chuck Norrisin poika, joka siis NASCAR, mä en tiennyt, että se oli NASCAR-kuski. Ja sitten hän on tässä tehnyt muun muassa noita autostuntteja ja on yksi hahmoista myöskin. Että niinku, tää tuli mulle ihan uutena tietona. Ja sitten se, että sillä oli se, kun sä sitä katsoit sitä stunttityöskentelyä, mitä hän on niinku tehnyt, niin käytännössä vittu jokainen merkittävä leffa, missä on niinku viime vuosien merkittävimmät leffat, missä on niinku autoa käytetty. John Wickista vittu Fast and the Furious. Tää jäpikkä on ollut tekemässä autokohtauksia ja suunnittelemassa sinne, että mä en tiennyt, että Norrisin niinku suku on näin laaja. Joo, siis tosiaan muistakaa Erik Norris, että niinku siellä on. Se on ihan samannäköinen fajansa kanssa, että niinku että vittu on kyllä Aaron Norris ohjaaja, veli, sitten Mike Norris ja sitten Erik Norris. Eli kyllä niinku, kyllä on leffan sukua. Hieno perhe kyllä täytyy sanoa. Että, Kyllä mä sanon, että kyllä tää lukeutuu niinku Chuckin parhaimpiin filmiin kyllä. Että on siis ihan kärkikastia kyllä. Mä muistin, että tää olisi ollut niinku tylsempi ja jopa semmoinen, että siinä ei niinku, sanotaanko niinku jopa vähän nössö. Mä muistin, että tässä ei olisi ollut niinku mitään semmoista korea tai tälleen. Mutta eihän tämmöiseen perustukaan se leffa, vaan se perustuu oikeasti niin kasaritunnelmaan. Ja sitten vittu niin Reikan meininki ja niin armoton semmoinen, että se ei yritä edes säästellä. Ja Kolami vielä on silleen niinku, tai siis Kolani on vähän silleen lähestynyt myöskin, että se on ottanut näitä muun muassa lentokaappaus, siinä lentokoneessa ne kaapatut ihmiset, mutta vähän vanhempaa porukkaa, niin nämä on entisiä oikeasti holokaustista selvinneitä juutalaisia, että se on iso kunnianosoitus myöskin varmasti toisen maailmansodasta selvinneistä uhreista, tai niille omistettu. Se on muuten, tuli tästä ihan mieleen, täytyy tässä mainita, niin siis tämähän on tää VHS, tätä leikattiin joku 10 sekuntia siitä kohtauksesta, kun toi Abdul Rafai pieksee sitä yhtä Marine äijää siellä. Mutta Ruotsissa leikattiin 3 minuuttia VHS ja Englannissa 1,5 minuuttia. Tää kerrankin Suomessa oltiin niinku onnekkaita tää VHS-sensuuri kannalta, mutta tietysti tää DVD, kun se tuli, niin oli leikkaamaton kyllä. Mä annan tälle amerikkalaiselle, tiedätkö, riemuvoitolle. Mä oon aivan varma, jos Ronald Reagan ikinä katsoo tätä. Ja mä oon ihan varma, että se katsoo sen. Se on varmaan tykännyt tästä ihan vitusti. Kyllä se varmaan, tiedätkö, on ollut jollain tavalla ylpeä. Hei, mun kädenjälki näkyy hollywoodlaisissa elokuvissa tällä hetkellä todella vahvasti. Kaikki vittu Rambot ja Rockit, kaikki tekee mitä mä haluan. Niin. Kyllä se tää on sitä olla amerikkalainen perkele. Mä annan 4 tähteä. Mä annan kanssa todella vahvat. 4 Vahvat 4. Joo. En mä 4,5, mutta niinku helpot 4 tähteä. Kyllä, että aktion elokuvan valio. Sitten tuli 4 vuotta myöhemmin tuli Delta Force 2, Columbian Connection, eli Delta Force 2 huumeviidakko Suomessa sitten. Ja tämähän oli siis Aaron Norrisen ohjaama. Elikkä Chuck Norrisin veli. Kyllä. Ja nehän teki vaikka kuinka monta leffaa yhdessä kyllä. Että kaserin loppua kohti, niin kuin Hero and the Terror ja mitä kaikkea tuli. Ja sitten myös niin kuin näitä uudempia sitten nämä Hitmanit ja Hellboundit. Taitaa kaikki olla Aaron Norrisin. Mutta tämä elokuva niin kuin muuttaa aika paljon tätä kurssia tästä ensimmäisestä kyllä. Eli tässähän Chuck Norris, eli sanotaan että tämä hahmonkin nimi, kun me ei sitä äsken sanottu, niin Eversti McCoy. Niin se on sitten vähän tämmöisessä niin kuin, en mä tiedä, joku salainen kommandoryhmä. Joo, no siis ne saa huumeparonin kiinni, mutta joka pääsee sitten lunnaita vastaan, tai mikä silloin oikeudessa ne määrätään, että paljonilla sä pääset ulos sieltä. Ja se on ihan taskurahaa ja ukko pääsee ulos ja sitten alkaa porukkaa kuolee. Joo, ja sitten tää huumeparoni Ramon Cotta, jota näyttelee tietysti Billy Drago, niin se tappaa sen kaverin, siis Chuck Norrisin kaverin. Alkaa kuolee jengiin. Sitten tämän kenraali, jota esitti mahtava luonnennäyttelijä John B. Ryan, niin
ilmeisesti on tämän Norriksen kaveri, niin sit pääsee sitten tänne tehtävälle sit vähän niin kuin tällainen siviilinä mukaan, tiedätkö, koska John P. Ryan tietää, että Chuck Norrisilla on kana kynittävänä Ramon Cotan kanssa ja siitähän se lähtee, että vähän tämmönen niin kuin, ihan erilainen, tämmönen vähän niin kuin agenttiseikkailutyyllinen juttu, eikä niin kuin semmoinen kommandotehtävä juttu, että kyllä tää on huomattavasti enemmän niin kuin tämmönen Chuck Norrisin show, tää kun ensimmäinen, että ei ole niin kuin isoa porukkaa, vaan Chuck Norris lähti 48 tuntia etuajassa sinne Kolumbiaan, että se pääsee ensin pelastamaan nämä DEA-agentit, jotka tämä Ramon Cota on kidnappannut sitten. Ja no periaatteessa, kun tästä nyt päästään vähän näistä alkukankeuksista tällä, niin siinä on se sanotaan 50 minuuttia lopusta. Se on ihan yksi iso action-kohtaus. Se on yksi, joo. Joo. Mutta joo, ei mä, siis tässä täytyy heti sanoa heikkoudeksi tässä, että niinku tää, en mä tiedä, jotenkin tää viidakko on jotenkin niin nähty tällainen miljöönä ja jotenkin tää pahis... Vittu, me ollaan 3 leffan verran oltu niinku Missing in Actionissa, niinku vittu, ja ihan samat maisemat tässä on. Joo. Ja myöskin tää huumeteema, niin tää ottaa paljon justi niinku License to Killistä, samoja juttuja. Ja ihan, siis tää... Siihen aikaan tehtiin todella paljon näitä huumeparonia. Tämmöisiä niinku äijä lähtee viidakkoon tiedätkö, niinku liigan perässä, niin nämä oli niin nähty klise, että niinku, siis mun mielestä Delta Force on niinku, tällä ainakin jälkeenpäin katsottu, niin paljon tämmönen freesimpi tuntuu, että erilainen. Ja myöskin se, että niinku, siellä on vähän lihaa luitten ympärillä, että tässäkin on tää Ramon Cota on tosi yksilöttäinen hahmo. Niinku, siinä missä Robert Forster, niin se on semmonen niinku, monella tasolla tosi ilkeä äijä. Mutta... Se on välillä tuntuu, että se Robert Forster oli semmoinen kiltti ja sitten yhtäkkiä se alkoi taas huutaa ja karjoa ja hakkaa aseella. Joo, ja tietysti Chukki on aina Chukki. Se on joka leffassa aina ihan samalla. Se on... Mutta se tosiaan niin täytyy sanoa, että niinku, mä en ihmettele loppujen lopuksi, ihmettelen, että tuosta leffasta tuli noinkin hyvä, kun ottaa huomioon, mitä tämä tuotanto oli kärsinyt. Niin aivan, joo. Tässähän on pahimpia helikopterionnettomuuksia. Joo, 5 ihmistä kuoli tosiaan helikopterionnettomuudessa ja P. Gordon, ei kun P. Ryan. John P. Ryan. Niin meinas kuolla kanssa, että hän oli ainoa, joka jäi henkiin siinä onnettomuudessa. Se on kyllä niinku, se on varmaan siis ihan käsittämätön. Niinku. Ja sen jälkeen koko homma, hän niinku Chukki oli silleen, että hän ei enää pitänyt leffan tekemisestä eikä hän pitänyt myöskään lopputuloksesta, että se varmaan vietiin väkisin loppuun. Että... Joo. Siis me ei tiedetä missä vaiheessa tuotantoa näin kävi. Mä veikkaisin vähän aika lailla kohti loppua sitten. Mutta niinku se huomaa jotenkin, että tämä ei ole henki muuttuu. Niin, tämä ei ole niin semmoinen niinku periaatteessa can do asenne eikä mitään. Ainoa, joka sitä yritti pitää pystyssä, oli se ainoa kaveri, joka selvisi sieltä. Elikkä siis täytyy sanoa ihan siis se justiin mitä Apassi sanoi, niin siis tää John P. Ryan, joka näyttelee tää Everest jotain, kenraali jotain, niin se on ihan leffa ehdotonta parasta. Se on koko ajan. Yes. Se on niinku pikkupoika, kun se saa vaan presidentiltä niinku go-luvan, niin vittu se lähtee sinne ja ampuu kaikki ja räjäyttää kaikki. Joo, eli ne hyökkää sinne Kolumbiaan, kun Chuck Norris on siellä tehnyt etukäteen jo vähän tuhoja ja tällä. Hyvin tyypillinen aikakautensa action-tuote. Siinä on itse asiassa aika hyvä matsi kyllä, niin kuin mitä Chuckki ottaa. Hei, se pitää muutenkin sanoa. Siis mä sen verran, että helvetin hyviä siis tappelukohtauksia oli ja aikansa edellä, kun tää on kuitenkin 90, niin tässä se vetää aika helvetin uskottavaa lukkopainia, tiiäksä, vittu mennään mattoon, murretaan kättä silleen näin ja koko ajan rannetta poikki eri suunnasta ja vittu on erilaisia käsilukkoja sun muuta. Todella hienosti tehty. Kun sä katsot esimerkiksi nykyään John Wickia, ne on vittu täynnä ne John Wickin. Tiedätkö, olisi saanut olla vaan enemmän. Kyllä. Tässä on vaan niinku, se periaatteessa se on se treenikohtaus ja sitten on se yksi sitä pahiksen oikeata kättä vasta. Olisi saanut olla enemmän sitä meininkiä. Joo, se oli kyllä. Esimerkiksi se pahiksen oikea käsitappelu oli vittu hyvä itse asiassa. Se oli todella hyvä. Ja sitten se tuli mieleen, mitä puhuttiin tuossa kesken elokuvaa. Miksi ne vaan tapas sitä Ramon Cota? Ne on vieraalla maaperällä, kukaan ei näe.
ihan 100 miljoonan tilaisuus heittää Niin. toi jätkä vaan alas. Ja siis niin, kato, kun, tää on just aina näissä leffoissa se, niin kato, Chuck Norris oli mitään ongelmaa tätä ennen tappaa, niin sumeilematta kaikkea, niin vääntää niskat tunilla täällä. Tää mua aina naurattaa, niin se on action-elokuva-trooppi. Esimerkiksi, otetaan vaikka esimerkiksi Bad Boys, Will Smith ja Martin Lawrence. Ne on ampunut varmaan 100 ihmistä ja sit kun se viimeinen äijä on se, että hei, dude, älä tee sitä, se ei ole sen arvon. Hei, me ollaan tapettu jo 100. Tää päämulkku, niin se ei muuten selviä tästä. Mä voin sanoa, että se otti aseen. Niin, kääntykää vaan toisten. Ette te nähnyt mitään. niin. Mutta tässä just, mä veikkaan, että se olisi tappanut heti sen Ramon Kotan, kun oli siellä talolla. Niin ne olisi päässyt heti pois, koska mä veikkaan, että se armeijan perusrivisotilas niin ei varmaan kauheasti tykännyt tästä niinku hirmuäijästä, joka niinku ampuu niinku ilman mitään syytä ja raiskailee naisia ja pienimmästäkin syystä. Niin. Näin. Mutta joo, ei tää huono filmi ole siis. Kyllähän tää on niinku täynnä toimintaa. Ehkä vähän niinku tuntuu vähän puuduttavalta. Tietysti me katsottiin nää ihan peräkanaa. Ja nämä on yllättävän pitkiä kummat. Joo. Toinen on yli 2 minuuttia, ei kun yli 2 tuntia ja toinen on sitten tunti 4:05. Niin. Oli alkoi lopputekstit tulemasta. Joo. Mutta siitä huolimatta tässä on paljon Filippiineillä kuvattua sotatoimintaa. Joo, se oli kans toinen hämmentävä. Mä niinku kuvittelen sieltä, minkä takia sieltä kolumbialaisista viidakosta tulee aasialaisen näköisiä tyyppejä, kun räjähtelee. No minkähän takia jo. Olet nyt yrittänyt ne saada näyttämään kolumbialaisille. Mutta kuitenkin kaiken kaikkiaan niin ihan ok, viihdyttävä action-elokuva. Siinä on heikkoudensa, olisi voinut parempikin olla. Mutta hienoja räjähdyskohtauksia oli taas kerran. Niin. Mutta niissä on kummassakin itse asiassa. Että ne... sanotaan näin, että mä annan 3,5, heikko 3,5 tällä. Mä annan tälle 3 tähteä. Joo, mä en edes alas sen kanssa kikkaileen. Koska siis se oli niin selvästi, se oli heikompi kuin ensimmäinen. Että niinku, että se selvästi mun mielestä. Että jos mun pitäisi joku näistä valita, mitä nyt pitäisi katsoa uudestaan, vaikka tää on vähän pidempi, niin kyllä mä kuule kattoisin tän uudestaan. Siis oikeesti vitu hyvä biisi. Mä aion kyllä kaivaa sen soundtrackin jostain. Hyvä leffa ja hyvä julkaisu kyllä. Nyt ihan vitu hyvä julkaisu. Sinun vuorosi kertoo mitä mieltä olet Delta Force 1 ja 2 ja kiitämme sinua, että katsoit tämän videon. Joo. Paina tykkää. Hyvää talven jatkoa. Moro. Moro.